Tämmöinen linkkari on minusta paras pajupillin tekoväline. Tässä on tasainen kylki ja sillä kun napotetaan, niin ei kuori mene rikki niin kuin tavallisella puukolla, kun puukon kahvon poikkileikas on aika lailla pyöreä, se rikkoo kuorta. Nyt otetaan vähän pitempi pätkä tuota kuorta mukaan. Ja taas veitsi rullaa tuossa pajun päällä. Jos sitä vetää sevällä vetää, niin silloin kuori voi mennä kasaan. Samalla lailla naputellaan taas. Ottais Ville nyt tosta kiinni kaikilla sormilla ja käännä sitä ihan vaan pari milliä. Ota sillä niinku ilmi näinpä, niin saat niinku semmosen tukevan otteen sen. Pyristä lujaa ja käännä. No, se on tiukka, ota mehän naputa lisää. Jos se on epätasaisen tuo kuoren hetki, niin se voi revetä. No, mikäs on? Päin taas kääntyä. Mikäs on? Jos paju on hiukan viallinen, se voi sen takia olla tiukassa. Tää on kyllä ihan mehukkaan näköinen paju, kyllä tää pitää siirtää. Otapa taas. No nyt olis hyvä. No. Samanlainen ääni alkoi tehdä tähän. Sitten tehdään terävällä linkkarin kärjellä tänne toisen äänen pieni aukko. Syvä painallus, sitten toinen painallus 2 mm päähän, sitten käännetään keppi ympäri ja painalletaan samoja viiltoja vielä syvemmäksi toisesta reunasta. Sitten käännetään keppi näin päin ja sitten vielä jatketaan tuo pienen aukon irrottamista. Sitten kärjellä nostaa tuosta pieni pala pois, tommonen pikku ikkuna tähän toista ääntä varten. Sitten vedetään kuori pois. Ja taas tehdään iso ontelo sisällä. Jos haluat, että pajupilli soi huomennakin, niin sitä kannattaa välillä kastaa kylmässä vedessä, että se pysyy kosteena. Minä kun olen ikiraitis ihminen, niin joskus olen sanonut jollekin, että minä hyväksyn alkoholin vain auton moottorissa, pakkasmittarissa ja pajupillin säilönnässä. Kenties se jossakin alkoholissakin säilyy. Ja kun tuossa on tuo toisen äänen aukko, niin tämä ontelo pitää jatkoa sen toisen äänen aukon ohi, että se aukko toimii sitten. Mä oon ollut työssä tuolla Espoossa päivähoidossa, minä olen saanut ihan viran puolesta harjoitella pajupilin tekoa. Saanut vielä palaakin sitä. Kerrankin olin, se oli tuo
Kuitinmäen poisto. Me oli aamu 10 ilta 8 asti. Yhtä päätä tein pajupillejä. Syömässä käynyt välillä. Jono riitti koko ajan. Sitten varmaan lähtivät telekkaria kahtomaan kotinsa. Lapset hävisivät lopulta. 8 aikaa. Hiukan tuntui sormissa, että on jotakin tehty. Yhdessä puistossa, Latokasken puistossa, yksi 10-vuotias tyttö teki minun kanssa pajupillin tai pajupillejä. Hän sanoi, että hän on isän kanssa opetellut. Se on ollut ainoa lapsi koulun, joka on tehnyt pajupillejä koskaan minun pilliverstaalla. Sitten taas itseenpäin, hiukan vuolastaan, tuon verran suunnilleen ja sitten ulospäin reilusti. Jos sattuu lipsahtamaan liian syvälle, niin sitä voi korjata sillä, että työntää tästä linkkarin millin päähän tuosta pinnasta ja vähän matkaa se taivuttaa ylöspäin tuota reunaan. Sillä voi korjata lipsahuksia. Ja tehdäänpäs taas. Ai niin. Tehdäänpäs tähän semmonen erilainen koristetie nyt. Tässä on näin hyvää pajua. Tämmöstäkään ei ole moni nähnyt koskaan, vaikka tää on niin helppo tehdä. Taas naputellaan. Sitten tehdään vielä tuohon taas erilaisen koristeen teko aihio tai valmius. Ennen vanhaan vaaritta nuoretkin miehet teki ikään kuin morsiamilleen tämmöisiä koristeltuja pajukeppejä. Tässä otettiin kirjo kepeeksi. Siinä voi tehdä ihan mitä mielikuvitus myöten antaa. Kun minä olin sitten seuraavana kesänä siellä pajupillikilpailussa tuomarina, minä sitten pistin käyntiin semmoisen kirjokepintekokisan, niin siihen tuli myös muutamia erilaisia kivannäköisiä töitä. Ja yksi mies teki raaputustekniikalla pihlajan kuoreen. Tosi viehättäviä kuvioita. Ihan vaan sen pinnan raaputti sitten pois. Mutta tämähän minun piti nyt valmistella tässä varsinaisesti. Tähän tehdään pitkittäisiä viiltoja sitten. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. 7, 8 ja 9. Sitten minä kokeilen, onko tämä jo irti. Ei ole vielä irti, tämä on tiukassa. Täällä putella lisää. Tämä pitää nämä vähän liikutella. Sitten nostellaan vähän nauhoja koholle. Puolivälistä noin ja samalla vedetään niin kuin itseenpäin tuota koko kuorta tuossa. Sitten pannaan keppiin rintaa vasten ja pidetään tukevasti sormilla kiinni tuosta ehjästä osasta ja vedetään nämä nauhat kasaan tällä tavalla.
Sitten kun se pyrkii palautumaan, niin painaa tänne alapuolelle toppari. Ja sitten tohon noin. Ja näitä voi sitten muotoilla mieleisekseen hiukan, jos haluaa. Nyt pannaan takki paikalleen. Ennen vanhaa vaadit näitä koko pillejä piti suussaan, mutta se on ihan suotta. Se meni muurohan nekin osissa. Niin. Ja sitten kun puhalat, niin tuota pikkureikää naputtelet kevyesti. Olkaa hyvä. Saattaa. Tuolla kovempaa. Se on kaksiääninen. Semmoinen on kaksiääninen pajupilli. Nyt mä teen taikahuudun seuraavaksi.